Niin minullahan ei ole minkäänlaista teatteritaustaa. Minun suvussani ei ole yhtään näyttelijää eikä myöskään muita teatterialan ammattilaisia. Olen ihan tavallisesta keskiluokkaisesta virkamiesperheestä. Silloin kun synnyin 49 kesällä, asuimme maalla. Metsäyhtiön virkatalossa, järven rannalla idyllisissä maisemissa. Minulla ei ollut mitään tietoa pahasta maailmasta eikä teatterista. Olin mä toki esiintynyt koulun juhlissa. Minut oli valittu lausumaan ja pieniin koulun näytelmiin, mutta teatterissa en ollut käynyt ennen kuin menin Kuopioon oppikouluun. Lukiossa me saimme ostaa tällaisen ramppikortin, jolla pääsi sitten katsomaan kaikki esitykset Kuopion kaupungin teatteriin, vai oliko se silloin vielä yhteisteatteri, en muista, tai niin, tiedä. Saattoi olla yhteisteatteri vielä. Ja siellä oli joka tapauksessa uusi hieno teatteritalo, ja sinne oli kiva mennä. Kuopiossa oli siihen aikaan 6 suurta oppikoulua kaupungin alueella ihan. Että meitä lukiolaisia oli aika paljon. Se yksi näytös oli aina täynnä lukiolaisia. Ja kaikki muut esitykset me näimme, paitsi Edward Albeen, Kuka pelkää Virginia Woolfia. Se oli sensuroitu meiltä. Sitä emme päässeet katsomaan. Silloin oli vielä ankara moraali. Kyllä, joo. Joo, kyllä sitä oli ihan kiva käydä. Se oli kiva tapahtumana ja tykkäsin katsoa niitä esityksiä. Mutta mitään varsinaista teatterikärpäsen puremaa siinä mielessä en saanut, että olisin innostunut ajattelemaan näyttelijän ammattia. Ja muista teatteriammateista ei oikein tiennytkään siinä vaiheessa. Ei varmasti niin. No, mä kirjoitin sitten 68 ylioppilaaksi, ihan ok, L:n papereilla. Ja sitten ajattelin jotenkin lähes alitajuisesti, että haluaisin olla tekemisissä kulttuurin kanssa, vaikka ammatinvalinnan ohjaaja oli sanonut, että joko juridiikkaa tai kauppakorkeakoulu, koska minä olin kielilinjalla, sehän jo rajaa aika paljon ammatteja. No, mähän olin ollut sitten kiinnostunut kuvaamataiteesta, visuaalista puolesta. Mä olin tuolla kansalaisopistossa ollut iltaisin piirtämässä ja maalaamassa, ja mä pyrin Ateneumiin ensin, mutta en onnistunut pääsemään. Ja sitten menin sinne Helsingin yliopistoon opiskelemaan suomen kieltä, kirjallisuutta, taidehistoriaa ja tiedotusoppia. Ja suomen kieli oli pääaineena. Ja sitten silloin tietysti suoritin osatenttejä, kävin luennoilla, mutta koko ajan oli alitajunnassa joku sellainen, että haluaisin nyt olla kulttuurin kanssa tekemisissä, mutta en tiennyt millä tavalla. Ja sitten väijyi semmoinen visio mielessä, että mä joudun äidinkielen opettajaksi jonnekin Hornantuuttiin. Ja sitä minä en halunnut. Ja sitten tarjoutui tilaisuus lähteä au pair-tytöksi Yhdysvaltoihin, itärannikolle Bostoniin ja taiteilijaperheeseen. Ja minä menin sinne, sain vanhemmilta luvan ja siellä tuli tämä aha-elämys. Nimittäin minä pääsin sitten, sain harrastuksia ja pääsin teatteriryhmään, pieneen ryhmään, jossa ei, niin kuin Suomessa usein amatööriteatterissa valmistetaan joku näytelmä, jossa otetaan roolit ja sitten tehdään ja esitetään. Se oli niin kuin teatterikoulua. Se oli sellaista ilmaisutaidon, siis teatteri-ilmaisun opetusta. Ja se oli tavattoman mielenkiintoista. Ja mä innostuin siitä valtavasti. Ja minusta tuntui, että minä jopa osaan siellä jotain. Se oli oikein mukavaa. Todella tykkäsin. Ja sitten kävi vielä niin kummallisesti, että sieltä ryhmästä oli soitettu minun perheelle sinne ja kysytty, että voisiko tämä tyttö tulla Hair-musikaaliin mukaan, että sitä oltiin tuottamassa Bostoniin johonkin isoon teatteriin. Ja enää mä tietenkään sinne voinut mennä, koska mun piti olla siellä perheessä.
töissä. Ja eikä se mua harmittanut yhtään. En mä oikein tiennyt, mikä tämmöinen musikaali on ja mitään. Se oli ihan kiva olla siellä ryhmässä vaan. No, mutta niin paljon minä innostuin sitten teatterista, että kun minä palasin Suomeen, niin syksyllä menin kyllä kiltisti yliopistolle, mutta vaihdoin pääaineeksi draamakirjallisuuden ja menin ylioppilasteatteriin ja sitten pyrkimään teatterikouluun keväällä 71. Joo. Ja sitten sieltä YT:stä hän pyrki koko joukko porukkaa ja Pirkko Saisio oli toinen, joka silloin pääsi, mutta hän pääsi sitten dramaturgilinjalle. Niin, minä pyrin sitten myös molempiin, siis sekä dramaturgi- että näyttelijälinjalle, koska mä olin epävarma, että mahdanko mä päästä tuonne näyttelijälinjalle tai toiseen, ja ne oli, kokeet meni melkein päällekkäin. Mä joudun taksilla ajamaan Kansallisteatterista näyttelijäpuolelta sinne Vallilan työväennäyttämölle, jossa oli nämä OD-kokeet ja edestakaisin, mutta en nyt koko aikaa ollut sitten päällekkäin, mutta sitten siellä näyttelijäpääsykokeiden viimeisessä vaiheessa, johon oli onnistunut pääsemään, niin oli sitten yhden kokeen jälkeen se raati istuu siellä, arvovaltainen pitkä raati, ja siellä oli muun muassa Jack Vitikkakin, joka kanssa tehtiin sitten yhdessä kyllä, töitä myöhemmin. Ja Kalle Holmberg oli ilmeisesti puheenjohtajana, ja hän sitten kysyi, että no, kumpaan sinä nyt haluat päästä? Ja mä olin ihan, että mitäs tässä nyt pitäisi vastata, tänne. Kai, minä sanoin. Ja sitten mä pelkäsin jälkeenpäin, että olikohan tässä nyt väärin tämä vastaus, että jos mä en pääse kumpaankaan nyt, kun mä sanoin noin. Ja no, ne oli raadit keskenään päättäneet, että näyttelijälinjalle. Ja se oli kevät 71 ja silloin valittiin siis 10 oppilasta. Että meitä oli siis 5 tyttöä ja 5 poikaa. Niin vähän. Jaa. Silloin ei enää pudotettu ketään pois. Et se oli, ne sitten oli koko ajan, ketkä sinne pääsi. Ja, eikä siitä teatterikoulusta mitään varsin huonoja muistoja ole. Että ihan kivaahan siellä oli, mutta näin jälkeenpäin ajattelin ja ehkä jo silloinkin ajattelin, että kyllä tässä on paljon tyhjäkäyntiä. Jaa. Että ne samat opit olisi parissa vuodessa ehtinyt oppia. Niin. No, 75 sitten valmistuttiin ja Ossi Räikkä oli Tampereen teatterissa varmaan hiljattain tullut ohjaajaksi ja hän sitten oli käynyt näitä näytteitä katsomassa siellä Tikapuuteatterissa ja hän oli sitten bongannut sieltä Seppo Kulmalan ja minut ja ehdottanut teatterijohtaja Lehtoselle, että josko nämä kaksi valittaisiin sitten henkilökuntaan, koska Tampereen teatterista oli lähtemässä pois näyttelijöitä. Ja me tulimme esittäytymään ja Lehtonen sitten hyväksyi meidät ja niin me saatiin sopimukset. Ja tämä oli siis 75 keväällä. Ja sitten kesällä kuitenkin mä tein debyyttini, jos näin voi sanoa, kesäteatterissa, joka oli kuitenkin sisäteatteri Lillanissa Helsingissä Yrjön kadulla. Väinö Lahti keksi, että tehdäänpäs nyt kesäteatteria sisätiloihin, kun kuitenkin aina sataa ja on kylmä. Ja me olin tutustunut häneen siellä aikaisemmin siellä Antin talolla. Seurasaaressa oltiin tehty voguliteatteria. Tällainen vogulien karhun peijaisriitti teihin perustuva esitys, se oli aika jännä, niin Väinö sitten ehdotti tätä poltettua oranssia, Eeva-Liisa Mannerin hieno näytelmä ja sain sitten näytellä Marinan roolin ja tohtorina oli Per Olof Sirén. Joo, se oli oikein kivaa ja opettavaista myöskin, koska Perrehän oli hyvä näyttelijä ja myöskin osasi sanoa, että miten kannattaa tehdä. Ja siitä tuli kuitenkin jonkinlainen, siis suopeasti siihen suhtautui arvostelija tietenkin, kun tehdään nyt tämmöinen tasokas näytelmä kesällä. Ja sitten minä sain hyvät arvostelut, vähän liiankin hyvät sitten. Mutta kuitenkin, että se oli hyvä kokemus.
niiden kanssa sitten tulin Tampereen teatteriin. Ja täällä Tampereella sitten tein paljon töitä Ossi Räikän kanssa. Mutta ensin voi sanoa, että voiko sanoa, että se oli sisääntulorooli tuo, tuo Pääsiäinen, August Strindbergin hieno symbolistinen näytelmä. Ja aika harvoin esitetty. Erittäin harvoin. Niin, kyllä. Pitäisi taas lukea se ja katsoa, niin, että miksi. Mutta se oli hyvä näytelmä ja tuota, hieno tehtävä siinä alkuun ja vähän vaikeakin se oli. Ja sitten tehtiin Ossin kanssa paljon töitä ja Ossihan oli tuota, hyvin innostunut ja innostava ohjaaja ja hän oli myöskin kouluttava ohjaaja tämmöiselle aloittelijalle, että hänen oli toiselta ammatiltaan opettaja. Joo, niin oli, joo. Ja hän ei koskaan sanonut pahasti. Hän ei ollut sellainen, kun siihen aikaan oli vielä sellaisia ohjaajia, jotka oli aika ilkeitäkin. Joo. Mutta että ei Ossi ollut sellainen. Ei. Me tehtiin paljon yhteistyötä ja ehkä jo tuosta Marinasta alkaen, niin mulle tuli sellainen sarja näitä hulluja tyttöjä. Eli sellaisia, ei mitään iloisia subretteja eikä muita äänsenyitä, vaan vähän tämmöisiä ongelmanuoriakin voi sanoa. Ja silloinhan mä tein Ossin kanssa sitten tämän Balleriinan. Joo, se joka oli kanssa hieno niin, juttu. Eikö oli jännä, kun se oli kuitenkin tämmöinen autistisesta tytöstä ja hänen äidistään kertova, ihan voi sanoa, se oli draama, mutta se oli myös tragedia. Anja Räsänen esitti siinä sitä äitiä, äiti oli balleriina. Ja se oli jännä, kun mä sain sen tekstin, ja että nyt tulee niin kuin hyvä rooli. Mä sanoin, eihän tässä ole mitään repliikkejäkään. Se autistinen tyttö paljon puhunut, mutta rooli oli hyvä, ja siitä tuli hyvä esitys. Ja sellainen, sehän tuli kautta linjan hyvä palaute, ja sitten se herätti paljon keskustelua. Että sinne tuli kaikkia keskustelutilaisuuksia sen esityksen jälkeen, koska tuommoista asiaa ei oltu pidetty esillä millään tavalla siihen maailman aikaan. Joo, niin. Joo, ja sitten Ossin kanssa tehtiin ehkä viimeisenä hulluna tyttönä toi Hamletin Ofelia. Niin. Ja sitten Ossi lähtikin sinne. Työväenteatteriin. Meni kai ensin Vaasaan. Joo, niin meni. Väärin muista. Ensin ne meni Vaasaan, joo kyllä. Joo. Ja itse meni sitten siinä 84 naimisiin ja sain lapsen ja oli vähän vähemmän työtä, mutta yksi rooli, joka, en tiedä oliko se roolina, mutta mielenkiintoinen, kiva pieni näytelmä, hän oli Väinö Lahti vieraili tällä Hyvää iltaa rakkaat vainajat, joo. Virolainen teksti, Mati Untin teksti ja siinä esitin Viron kansallisrunoilijaa Lyydia Koidulaa ja Tuija Vuolle oli tämä Aino Kallas, joiden kuvitteellisesta kohtaamisesta se kertoi. Ja Seppo Mäki oli, Seppo Mäki oli museon valvoja, joka tavallaan tämä tarina tapahtui Seppo Mäen päässä, voisi ajatella, joo. Koska hän alkoi uneksia sitä, että mitä jos nämä olisi kohdannut tai jotain muuta tällaista. Joo, kyllä. Se oli hyvä juttu. Sekin oli oikein hieno teksti ja se oli jännä, kun me mentiin kerran, tai siis minä menin Lämpiöön harjoituksiin yhtenä aamuna. Niin. Ja siellä istuu kaksi haudan vakavaa ihmistä, Väinö ja Tuija. Ja mä ihmetin, että mitäs ihmettä nyt on tapahtunut, että olenko mä nyt vaikka tunnin myöhässä tai mitä ihmettä. Ja kumpikaan ei sano mitään. Ja sitten lopulta toinen saa sanottua, että Olof Palme on ammuttu. Aivan, se oli juuri se Se oli sitä aikaa. Joo, ja sitten puolentoista vuoden kuluttuahan me sitten vierailtiin sillä Tartossa, joka on Tampereen ystävyyskaupunki tällä esityksellä. Ja sekin oli jännä, että siellä oli varmaan vähän sellaisia laulavan vallankumouksen ensiakordeja ilmassa, koska se esitys oli siirretty isosta teatterista jonnekin ammattikoululle. Et se esitettiin kyllä, mutta se oli vähän vaarallinen aihe, kun siinä oli tämä kansallisrunoilija ja kansallistunne esillä. Kyllä. No, 80. Vieläkö on aika? 80-luvun lopulla, sitten 88, mä tein semmoisen pitkän syrjähypyn oikeastaan Helsinkiin.
Mutta en siis hyljännyt Tampereen teatteria, vaan olin koko ajan töissä Tampereen teatterissa, mutta silloin perustettiin, Ritva Siikala perusti teatterit Raivoisat ruusut -teatterin. Ja se oli hänen pitkäaikainen haaveensa, että saisi tehdä teatteria, siis, jossa olisi naisnäyttelijöille, pelkästään naisille, rooleja ja hyviä rooleja. Ja hän sitten oli tehnyt valtavan työn, kun hän oli saanut kerättyä rahoituksen tälle hankkeelle, että hän sai valtavasti sponsoreja, yksityisiä yrityksiä ja yhteisöjä, mitä kaikkia, ja se pystyttiin toteuttamaan. Ja hän oli sitten onnistunut saamaan esitystilaksi sellaisen valtavan konepajan Katajanokalta, joka on sellainen pitkä halli. En tiedä, kävitkö katsomassa esitystä. Joo. Ja se oli aika hurja. Siinä oli semmoinen, sinne mentiin tasainen maalattia oli ensin, sitten mentiin, se lavastus oli sellainen, että jouduttiin kiipeämään semmoista ensin, ennen kuin näyttiin edes näyttämällä, kun kukkula, se oli semmoinen soralla päällystetty. Ja sitten kun oli päästy kukkulan laelle, niin silloin niin kuin näkyy yleisölle. Molemmin puolin oli rakennettu katsomot. Ja sitten se oli pitkä matka sinne toiseen päähän, ja toisessa päässä oli sitten tämä kuninkaan valtaistuin, tämä hovi ikään kuin. Ja siinä keskellä sitten tapahtui kaikki, siinä sodittiin, siinä oli semmoinen japanilainen, nyt en muista sen, tämmöinen tyylitelty miekkailujuttu, mitä sitten mä en itse joutunut sitä tekemään, kun mä olin silloin juuri kuninkaana. Siinä nämä isot roolit oli jaettu kolmeenkin osaan, esimerkiksi tämä keskeinen Henrik VI:n rooli. Niin, tämä näytelmä oli siis Shakespearen kuningasnäytelmistä dramatisoitu kronikka vallasta. Se keskittyy tähän ruusujen sotaan. Ja siinähän taistelee keskenään kaksi aatelissukua, Lancasterit, jotka oli silloin vallassa, ja sitten Yorkit. Ja nämä Lancasterit olivat nämä punaruusut, ja mä olin tämä kuningas Henrik VI, sain näytellä sitä, ja siinä oli pikkukuningas, lapsikuningas, hän oli Stina Rautelin, ja sitten vanha kuningas oli Sela Sella. Ja muutkin suuret roolit oli jaettu tällä tavalla. Ja meitä oli 33 naisnäyttelijää. Ja Otto Donner teki musiikin, joka oli sitten kaikissa muissakin esityksissä meidän maskottimme, miesmaskottimme, ja tekniikassa oli sitten kyllä miehiä valoissa ja näyttämötekniikassa muutenkin. Mutta koko ryhmä oli naisia. Muuten näyttelijät oli naisia, ja se on jännä juttu, että se meni siis ihan hyvin, kun ajatellaan, että en tiedä ajattelivatko muut, että nyt minä näyttelen miestä, koska ei siinä tarvinnut näytellä miestä. Oli vaan se, että näytteli sen roolin, oli tilanteessa, ja se olikin mies. Ei se ollut sen kummempaa. Asut oli sitten semmoiset ihmeelliset semmoiset, ne oli noita taideteollisen tyttöjä, kun oli kai suunnitellut ne. Melkein niin kuin jalkaräteistä tai semmoisesta kankaasta sai itse niin kuin laittaa ne päälle, semmoinen aluspuku, ja siihen sitten pantiin kuninkaan viitta tai jotain muuta. Ja kaikki tapahtui sitten siellä salissa. Joko siellä portailla, missä yleisökin istui, tai sitten siinä alhaalla tyylitellysti, että ei menty mihinkään vaihtamaan mitään. Roolit vaihdettiin, kaikki vaihdettiin siinä näkyvillä. Ja sitten me tietenkin jännitettiin valtavasti, että saadaankohan me palkkaa, että oli pakko saada hyvä esitys ja yleisöä. Mutta se onnistui, ja sitten yleisöä tuli niin paljon, että sanottiin, että joo, sitä on kauppatorille asti parjono, ja seuraavana kesänä näyteltiin uudelleen sitä samaa. Ja, niin. Joo, kyllä. Ja 3 vuotta myöhemmin vielä tehtiin antiikin näytelmä Aiskuloksen Oreste ja kaikki 3 osaa Kirsti Simonsuuren uutena käännöksenä. Joo. Joo. Ja se nauhoitettiin sitten vielä TV1:lle. Montako vuotta siinä kaiken kaikkiaan jatkuu tämä Raivoisia ruusuja? No 10 vuotta. Sitten oli 94, oli semmoinen oikein festivaali, Raamattu 94. Siinä oli sitten jo 5 maata ja 5 esitystä ja 5 esityspaikkaa. Ja se oli aivan mammuttimainen juttu. Et siinä meni 10 vuotta, ja viimeinen oli sitten
ihan Cabaret Aleksanterin teatterissa, jossa me vähän ironisoimme itseämme. Yeah. Sen 7 sisarta, ja se on pikkuporukalla vaan tehtiin. Silloinhan ihmiset katsoi vähän nenävarttaan pitkin, että mitä tuon, että naiset näyttelee miehiä. Ja mä luulen, että tänä päivänä olisi toinen juttu. Niin, niin varmaan. Niin. Että me oltiin vähän aikaa me edellä. Joo, kyllä. Joo. No nyt on esimerkiksi Ruunar ja Kyllikki, niin siellä on heitetty päivästä. Ai jaha. Maijala on heittänyt, naiset on miehiä ja miehet on naisia. Missä se on? No Komissa. Komissa, just joo. Se on vasta en tiedä, minkä hyvät niin. kritiikit se sai, mutta joo, ei ole mitään, en ole kuullut keneltäkään, joka olisi nähnyt sitä. Tätähän on nyt tehty tuon tapasta, joo. Niin. Joo. Joo. No joo, se oli joo, sitä että, aikaa. Mutta te olitte edelläkävijöitä, kyllä. Kyllä. Ja sitten me ollaan nyt 90-luvussa ja silloin mulle tuli tämmöinen pieni monologien sarja. Niin. Kun Väinö Lahti oli Helsingissä ja minä olin päivät vapaana, niin hän ehdotti, että jos tehdään Edith Södergranin runoista ja kirjeistä pieni juttu. Ja ei meillä ollut niin kuin, ajatus, hänellä oli ehkä, että Kajaaniin tai jotain. Ja me koottiin sitä tekstiä ja loppujen lopuksi Tampereen teatteri otti sen tuonne teatterikahvilaan. Ja sehän oli aika kiva sillä tavalla, että sitä esitettiin paitsi siellä, niin myös Kansallisteatteri Villen saunassa ja Espoossa ja jopa Tukholmassa. Joo. Joo. Kyllä. Siitä tuli menestys. Eräällä tavalla, joo. Mm. Vaikka se oli niin pieni. Mutta Edith Södergranhan on loistava runoilija. Joo. Sitten toinen tämmöinen vielä museaalinen juttu suorastaan. Toinen monologi, jonka haluaisin mainita, oli tuo Elli Tompuri, Minun tieni, koska Ellihän oli Tampereen teatterin ensimmäisessä henkilökunnassa. Niin oli, ja sitten johtajakin. Joo, hän oli hetken kuluttua. Aikaa johtajanakin jonkun kyllä. aikaa. Ja 24-vuotiaana niin, otti johtajan. Kyllä, testi. Näitä ennenkin on ollut näitä on. nuoria johtajia. Joo. Ja se otettiin juhlavuoden ohjelmisto, ja sitä esitettiin tuolla ylälämpiössä, yleisölämpiössä. Joo. Kaarle Halmeen, Tampereen teatterin perustajan muotokuvan edessä. Kyllä, hyvä paikka. Kyllä, ja siinä oli vielä tästä ensimmäisestä ohjelmistosta muutamia katkelmia. Kiven Kullervo oli avajaisnäytelmä ja sitten oli tuosta Tolstoin Ylösnousemuksesta. Ja sitten tätä tarinaa tietysti, mitä Elli siinä niissä oma elämäkerroissaan on kertonut. Ja se oli siis Väinö Lahden myöskin idea ja ohjaus ja teksti. Ja sitten, nyt ollaan vuodessa 2007, niin tämä oli siis 2004 tämä juhlavuosi. 2007 mulla oli erittäin hieno tilaisuus näytellä Tuomiokirkossa. Me teimme Työväenteatterin kanssa yhteistyönä näytelmän Vihan päivät, jonka Tytti Issakainen kirjoitti ja toi Kari Hakala ohjasi ja se tehtiin todellakin Tuomiokirkkoon. Se kertoi vuodesta 18 näistä tapahtumista, jolloin naiset ja lapset hakivat turvaa sieltä kirkosta. Se oli ihan mielenkiintoinen ja esityspaikkana varsinkin. Joo. Tosi hieno ja vaativa tietysti. Siinä oli suuria pylväitä ja kaikkea tällaista. Ja siinä oli avustajia, siinä oli kaksi, siis Työväenteatterista oli punainen perhe ja meidän teatterista valkoinen perhe, Tampereen teatterista ja sitten mä olin sen valkoisen perheen äiti ja esitin. Siinä oli lapsia, siinä oli muita avustajia ja siinä oli kaksi suurta kuoroa lehtereillä. Joo, siinä oli paljon väkeä. Sen olet nähnyt. Se oli ihan mieleenpainuva. Niin, vaikuttava tämmöisiä kyllä. kommentteja siitä kuuli ja sehän oli koko ajan kanssa ihan loppumyyty täynnä. Kyllä. Joo. Semmoinen juttu. Vieläkö on aikaa? On. No puoli tuntia on mennyt. Niin, mutta siis toisinkin kerran mä oon kuule esiintynyt kirkossa. Mä en tiedä, tiesitkö sinä edes, tai ei sitä kukaan täällä tiedä, kun mehän tehtiin se Helene tuonne kahvilaan. Niin, kyllä. Ja se oli semmoinen niin näytelmäksi laajennettu. Mähän olin äänenä siinä mukana, Helenen äiti. Sä olit äitinä, niin olitkin, nyt mä muistan. Kyllä. Joo, ja siinä oli
sitä oli laajennettu. Se oli alun perin Väinölahti kirjoittanut Eeva-Kaarina Volaselle monologina, joo, joka tehtiin sitten, sehän on televisiossakin esitetty. Mutta sitten se Rotko laajensi sitä ja siinä oli toinen, muitakin henkilöitä, joita sitten meidän harjoittelija teki. Ja, mutta sitten Seppo Ilmari Siitonen, mun kurssikaveri, joo, näki mut Helene-näyttelyssä Ateneumissa. Ja sitten me vaihdettiin vähän kuulumisia ja sitten me kierrettiin siinä omia teitämme ja sitten hän törmäsi minun uudestaan ja hän oli saanut idean. Tehdäänpäs tämä tuonne Ruotsin Pyhtäälle, kun siellä on se pieni kirkko, jossa on tämä Helene Schärpekin ainoa alttarimaalaus, Ylösnousemus. Ja mehän tehtiin se. Niinpä. Joo, me supistettiin se taas monologiksi ja tehtiin sitä vähän sakraalimpi versio ja siihen tuli sitten muusikko puhaltaja. Hänellä oli, hän laittoi aina instrumentit rivin siihen ensimmäiselle penkille. Ja sitten hän myös niin kuin sanoi tiettyjä repliikkejä, että hän oli niin kuin näitä miesrooleja esitti vaan sieltä, että hän sanoi sen repliikin ja sitten taas soitti. Ja se oli ihan kiva. Me esitettiin sitä monena kesänä. Heinäkuussa Helenen syntymäpäivän aikoihin, 10. heinäkuuta, niin siinä tienoilla muutaman kerran ja sitten me tehtiin se jopa po svenska ja esitettiin sitä siellä Porvoossa ja Loviisassa jossakin muuallakin. Se oli semmoinen kokeilu. Niin. Joo. Mä katselin sulla muuten tuossa teatterikirjassa vaan, niin sulla on aika monta kieltä, jota sä olet voinut, niin kuin, jolla kielellä sä olet voinut näytellä, sulla on hyvä valikoima siellä. Olisin kieliä. Voinut. Niin, olisin jos voinut, mutta ei ole sattunut. Ei ole sattunut kohdalle, joo. Niin, kyllä. Ja nyt ollaan jo niin pitkällä, että voisin sanoa, että viimeiseksi roolikseni jäi Tampereen teatterissa Frenkel-näyttämöllä Tšehovin lempikirjailijani niin näytelmä Lokki. Joo. Irina Arkadinan rooli ja oli näytellyt samassa näytelmässä Niina roolin Kaisa Korosen ohjauksessa teatterikulmassa 88. Ja sehän oli tietysti ihana, että sai näytellä sellaisen roolin vielä ja siihen teki Marja-Leena Niittymäki hirveän hyvää ruokaa. Ai jaa. Joo, meillä oli aina uusi porskeittoja. Porskeitto me siis söimme. Joo, se oli hyvin niin kuin muuten askeettinen se lavastus, mutta oikea ruokaa oli. Joo. Ja jälkeenpäin, jos mä nyt, tämähän voi leikata sitten pois, mutta yhtäkkiä mulle tuli mieleen, että miettikääpä, minkälaisia repliikkejä Arkadina oli tänä päivänä, kun ajattelee. Hän sanoi esimerkiksi, että oi, minulla oli niin loistava menestys Harkovassa. Niinpä. Ja toinen, kun hän riitelee poikansa kanssa, niin hän lyö ainakin meidän ohjauksessa sitä poikaa ja sanoi, että kiovalainen porvari. Jaa. Mm. Kyllä, se Ukraina oli tulee lähelle. Kyllä, tulee 1800-lukua, että se oli tsaarin aikaa ja aatelisnainen haukkuu sitten kiovalaista porvaria. Niin. No, kyllä. Se oli tietysti tämän pojan isää ollut, mutta näin. Niin. Mutta siis vihdoin 2015 40 työvuoden jälkeen minä ymmärsin jäädä eläkkeelle Tampereen teatterista. Ja mutta en eläköitynyt, vaan siis olen. Minulle soitettiin heti 16. tammikuussa tuolta Fremantle Median tuottamasta päivittäissarjasta Salatut elämät. Ja pyydettiin tähän Dahlia Mustavaaran rooliin, tai silloin vielä sanottu, mikä rooli se on. Ja no, minä menin näyttäytymään ja sitten koekuvattiinkin ja epäröin kyllä, että en tiedä nyt sitten, että voiko tuommoiseen mennä. Ja menin kuitenkin ja olen sieltä, siitä saakka näytellyt siellä. Ja siellä minä näyttelen vielä tänäkin päivänä. Sen pituinen se.